moi taas kaikille, Noora täällä. Tää oli siitä aika hauska maalaus, että mulla oli vähän kiire tän kanssa, koska tää oli tulossa synttärilahjaksi ja mä en ollut tajunnut aloittaa sitä tarpeeksi aikaisin. Joten tän kiireisen aikataulun takia mä valitsin vähän sekatekniikkaa, eli aloitin ensin maalaamaan kaikki perusisot alueet ihan akryyliväreillä, että mä saisin nopeasti kuivaksi. Ja sitten tein vasta loput viimeiset yksityiskohdat öljyväreillä. Vaikka mä joudunkin tekemään tämän maalauksen hyvin nopealla aikataululla, mä oon tosi tyytyväinen siihen, mitä siitä sitten loppujen lopuksi tuli. Mutta eiköhän siirrytä itse videoon. Kiitos taas paljon, kun jaksoitte katsoa ja kertokaa, mitä mieltä olette tästä maalauksesta ja peukuttakaa videoa, se auttaa YouTube-kanavaa. Nähdään ensi videossa. Moi moi!